No niin, hyvää pikkulauantaita kaikki. Nyt lähdetään sinne hospitaaliin käymään kuuntelemaan lääkärin moraalisaarnaa, mitä se sanoo taas kontrolliarvoista. Kontrolliarvoista sanoo. Joo. Lähdetään kattelemaan. Ilma on jo hyvä. Ei ole enää niin kuuma. Täällä alkoi syksy vissiin jo tulemaan. Loppu kesähelteet. Kesähelteet on nyt ohi. Talvea odotellessa. Joo. Äkkiä meni taas viikonloppu. Mitkä nää on menos näin? Pikku lauantai taas. Joo. Mikseivät valot vaihdu meille? Mikä, mitä vittua? Tulkaa nyt sieltä. Miten nää ihmiset ajelee perikkinä? Saatana. Toi itte ei enää osaa ajaa. Aamun unessa vielä tässä perkele sekaisin. Tehty kolari. Puoli tuntia tässä, no ei tässä nyt enää puolta tuntia, 20 minuuttia aikaa, hyvin kerkii. Hiljaa mennään. Hiljaa mennään. Muut täällä kaahaa, saatana, 200. Juunarilla on kiire töihin. Ei vittu! Lisää tupakkaa. Ei tästä tällä viikolla montaa mennyt. Onko pari tullut vedetty? Tänään saa ajattava kahvimaitoa. Sen verran löysin hilui tossa perkele. Nyt ei oo varausta. Maitojauhetta, se on sen verran arvokasta, saatana. Ostetaan kahvin kermaa vaikka purkki. Pärjää tän viikon. Kahvia vielä on. Alkaa se suuri finaali tänään keihässä. Suuri finaali alkaa kohta, ei vielä. Vittu, tässä on kyllä huonot nää pyykkiä. Mäkin vois joskus ostaa, tulis rahaa. Kaikki rahat menee koffiin. Koffi auttaa, pelastaa. Joo. Mennään tänne. Ai vittu.
keuhkosyöpähyssiä. Kyllä perkele, täällä on taas täyttä vittumassa. Tähän vedetään perkele. Tästä sitten on tulos. Saatana. Joo, näihin kuviin. No niin, nyt on siellä lääkärissä käyty. Olihan kovan kaunis puolalainen neitokainen siellä. Ai ai, kyseli kaikesta, että seisoonko erektio-ongelmia. No ei kyllä ollut, kun sitä katteli. Ai ja olihan mukava. Mukava puolalainen naislääkäri. Joo. Kaikki kunnossa. Maksa-arvot oli kuulemma vähän koholla, mutta ei hälyttävästi, että näillä jatketaan samoilla lääkityksillä ja niin poispäin. Ensi toukokuussa uudestaan, jos luoja suu. Joo, näillä mennään taas. Vettä yrittää nyt ripsiä taas, ei haittaa, vähän viileämpikin. Joo. Kyllä. Nyt täytyy hakea sitä kahvikermaa vähän, että saa kisakahvit tänään keitetty. Kävisköhän Sivassa vaikka. Ei ole paljon rahaa, ei viittänyt hylsyjäkään vielä viedä. Niitä käykö pari kassiivissa. Viedän ne perjantaina. Tossa sais taas koffia. Joo. Näin. Kyllä. Munuaisetkin kunnossa vielä, ihme ja kumma. Kyllähän tässä vähän taas karpata pitää. Vastan väliin. Joo, mennään Sivaa. Vittu, niin isoa kauppaa, niin lähtee kävelemään, saatana. Haetaan Sivasta kallista maitoa tai jotain pientä. Onko siellä tarjouksia? Kyllä on ihmisillä kiire, perkele. Toikin tulee perseeskin. Mikähän tää on? Menetys. Äkkiä pois täältä kyliltä, saatana. Joo. Mennään tänne. Katsomaan, että tuossa Sivas käytyykö aikoihin. Mitä kuuluu niille kassaneideille siellä? Siva. Tarjouksia. Joo. Maitoa litra, saatana. Kahvin kanssa riittää tänne viikolla. Vittu, kun näkis jotain. Ai, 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 koville ottaa. Mennään täältä kautta.
Postimuija kulkee, postimuija kulkee, siellä menee postimuija. Märkee! On tää lämmin, ihan tarpeeksi lämmin vieläkin. Sikapossu hikoilee aina. Päästään me tästä, vittu kun ei tästä nyt tule sieltä ketään. Ei tullu. Kierretään täältä, saatana vitti, kylän läpi ajella, perkele! Turhaa! Joo, keihäsfinaali alkaa tänään. Oliko kello 2? Se täytyy kattoa nyt rauhassa. Tuleeko edes yksi mitali Suomelle? Se Tero nyt saattaa siellä korkeintaan heittää sen mitalin. En oikein ruuskaseen usko. Mutta eihän sitä tiedä. Kyllä. Kello on 11. Tänään vielä syötykken mitään. Kinkkukiusaus oli sivassa tarjouksessa. 3,02 €. Niitä tuli ostettua. Punajuurisalaattia. Ja litra maitoa. Siihen menikin se 7 € melkein mitä oli rahaa, tai 6 € suunnilleen. Joo, nyt voi sanoa, että ollaan ihan perse auki. Taas kaikki hilutkin puitu, mitä löytyy jemmasta. Ei niin, tänään tulee muuten viikinlotossa, saatana, täyspotti. Eihän tässä ole mitään hätää taas köyhän porskuttaa työttömän paskiaisen, laiskan paskiaisen. Lotossahan tulee tänään taas niin perkeleesti pelitilillä killinkejä, että ei mitään hätää. Joo, näin taas täällä. Päivän ajelut suoritettu. Sataiskin juu loppuviikon vettä, niin ei oo minkäänlaista mieli haluu lähtäkään mihinkään. Saatana. Kohtais on perjantai taas. Tää sillai. Tää näihin kuviin!